se kans olisi nyt tota Rocky testaa osion vuoro taas. Tämmönen Wurstin ekstra palvikinkku, eli tätä ei varmaan kannata sotkea siihen ekstra tuotteisiin. Katsotaan, miten liukkaasti häviää. No, mä oon tämmösen ihan kohtuullisen kokoisia nimittäin. Siinä ei hyvin pitkiä kyllä mennyt. Ekstra palvikinkku lähti. Mitäs me laitetaan arvosanaksi? Paljonko? Paljonko laitetaan? Pistetäänkö 5/5? No niin, 5/5.